Noita. Witch. Onko witch oikeasti noita? Noita. Witch. Oi. Oikeasti. Mä oon yllättynyt. Oikeasti. Noita. Niinku, me sanotaan noita, kun me sanotaan niinku ne. Se on sanasta ne. Noita. Se on... Mä en pysty keksiä joku esimerkki, mut noita. Noita asioita. Esimerkiksi me voidaan sanota näin. Noita jutuja. Noita ihmisiä. Siis, ja sitten noita on tarkoita vielä witch. What the fuck, man? What the fuck? It doesn't make sense. Oikeesti. Mut okei, sitten näivetäjä. Witcher on näivetäjä. Mikä tarkoittaa näivetäjä, jos me... Pretender. Okei, pretender. Ja se on näivetäjä. Sitten katsotaan vielä toi roihu. Se on blaze ja